Perttula, toimin iFoSightin tuottavuusmestarina Boulevardin 7 korjausrakennusprojektissa. Tuottavuusmestarina autan asiakasta hyödyntämään mahdollisimman kattavasti iFoSightin tuottavuusratkaisua sekä varmistamaan, että projektin tuottavuus paranee alusta alkaen. Seuraan hankkeen etenemistä valvomosta käsin vertaamalla työmaan todellista tilannetta suunnitelmiin. Paikannan hukan aiheuttajia, kuten poikkeamia materiaalivirroissa tai keskeytyksiä yhtäjaksoisessa työskentelyssä. Selvitän hukan juurisyyt hyödyntäen iFoSightin eri datalähteitä. Esittelen ehdotukset hukan poistamiseksi hahtelan valvojille sekä urakoitsijoiden työnjohdolle. Lisäksi seuraan ja raportoin asiakkaille viikoittain tuottavuuden kehitystä.